Opetan monipuolista joogaa kaiken tasoisille joogan harrastajille. Olet sitten vasta-alkaja tai kokeneempi joogi, voit löytää tuntivalikoimasta itsellesi sopivan harjoituksen. Kokonaisvaltaisella joogaharjoituksella on paljon hyötyjä. Se rentouttaa, rauhoittaa mieltä ja voi tuoda tasapainoa arjen kiireiden keskelle. Harjoituksesta riippuen keho voimistuu ja liikkuvuus voi parantua. Säännöllisten viikkotuntien lisäksi tarjoan yrityksille räätälöityjä joogatunteja ja virkistyspäiviä, joiden avulla tiimit voivat löytää uudenlaista energiaa ja yhteyttä toisiinsa. Joogastudioni sijaitsee Kotkan saarella rauhallisessa ja viihtyisässä ympäristössä, jossa jokainen voi turvallisesti keskittyä omaan hyvinvointiinsa. Lämpimästi tervetuloa tunneilleni.